Meillä on tunti video tai täällä jäljellä. Se vetää tuon rapakohan oikein. Nyt se voita. Ei mitään. Kato se kustaa. No niin, tää tuu lähde perään. En mä nyt vielä jaksa. Ai vähän. Ajokamat päällä. Skootteri vittu. Ja tommonen vitun pieni skootteri vielä. Mennä tuli siinäkin. Ghost Rider. Vittu tää on niin Ghost Rider oikein. Miksi ammut? Lauppa kuvannut koko aika. No. Hyvät kommentit. En mä äsken Noniin. Ei se jaksa mennä. Tulles mä paskapaaka DH loppu. Menin tosta mä oikasin tohon kolmosella. Kolmosuotta suhtiin helposti. Tätä Sano mun sano. Etuharkka poikki. PVS kärsii vähän se. Nyt sä hetää. Ai Myydään hyvin käytetty. Ei kun BVS. erittäin. Ei raiskattu. Ei revitelty. Ei raiskattu. Pidetty kukkaa kämmenellä. Pidetty yötallissa. Lämmitetty ennen ajoa. Käydätte vaan parhaita. Vain kaupunki. Todella vähän ajettu, mittari ei toimi. Ilkkureleessa vika. Lähteeköhän tää auki? Kyllä se lähtee auki tästä. Ai niin, miten kuvia? Nyt ihan täysin. Kovempaa. Istu siinä saatana suhteen. Niin. Meidän kaare jäi vähän kesken. Niin jää. Tiedätkö, tässä on vähintään puoli metriä korkeutta. Pitää vasta vähän kunnolla. Tää hynkän voi tuoda ulos.